Hei hei, parallaa taas kaikki TCP täällä ja tervetuloa Sims 4-peliin pariin. Hetki aikaa on vierähtänyt siitä, kun edellisen kerran on pelannut ja siinä välissä on, jos mun ääni kuulostaa siis oudolta, niin se johtuu siitä, että mulla on setappi uusissa tiloissa, joten voi olla kaikua havaittavissa ennen kuin saan kunnolla tavaraa tähän huoneeseen, niin saadaan vähän paremmin ääni eristettyä, mutta mitä täällä tapahtuu? Hatara koodi. James huomaa työkaverinsa kohdanneen ison bugin. Kertooko hän tuottajalle vai pysykö hän hiljaa ja yrittää korjata bugin? Anna ilmi. Nolostunut. Oh. Hei, tässä lafkassa kehuja ei juuri jäällä, mutta James on ansainnut sulan hattunsa ainakin tuottajalta. Työkaveri puolestaan läksyttää häntä maineensa pilaamisesta ja ryhtyy sitten pitämään katkeraa mykkäkoulua. Työn suorituksen kohentuminen vähäinen. Oi oi, James. Noin. Mitäs me ollaan tekemässä? Hupi on nollissa, hygienia myöskin, käy suihkussa. Vois meidän virkistellä suihkuun ja sitten vois vaikka pelata. Pelaa. Osallistu aloittelijaturnaukseen. Tosiaan ei hetkeen oo peliä pelannut, en taas muista mitä mä oon ollut tekemässä. Mikä siinä on? On meillä postia. Ei. Miksi toi summer aina tulee silloin käymään, kun on jotain tekemässä? En ymmärrä, sieltähän se keimailee. Kas tuolla on. Katariina Terhakkainen. Oh-oh. Kiista työkaverin kanssa syynä tapahtumaa. Pyydän rohkaisua. Sen voisit lopettaa varmaan sen pelaamisen. Valita ongelmista. Puhu epävarmuudesta. Vähättele. Mikä se oli? Itseä vähättelevä vitsi. Energinen. Tutustu. Heesus sentään, mitä puhetta. Kehu asua. Lantio pumpsautus. Kannosta. Yibs. Musha Denzo. Bantrip. Go. Malifoy Camus. James voi tehdä enempää ja yrittää myöhemmin uudelleen. Nolostunut. Angie. Oh, Ponin. Vadish. Bastor. Ja on tosiaan hetki aikaa siitä, kun on viimeksi pelannut tätä peliä. Niin. En tiedä. Tästä on jotenkin niin vaikea samalla yrittää pelata ja puhua teille. On vähän semmoinen erilainen kuin muut pelit, mitä normaalisti pelaa. Mitä meidän suihku on hajonnut? Aika hienoa. Korvaa. Tilaa korjauspa. Korjaa. Hyvä korjauspalvelu. Niinpä tietysti. Suihku hajosi ja kaikkea muuta. Korjauspalvelu. Mutta hullulla ei ole. No nyt tutustuttiin uuteen tyyppiin. Kas se on? Mikä on Heikkilä? Nälkä olis.
syödäänpä pikaa mikroateriaa. Seuraavaksi varmaan mikro pamahtaa. Meillä on kaikki meidän tavarat hajonnut tässä tota viime aikoina. Miksi? No. Okei, okay, mitä? Haastaa 21. Okei. Okay. Okidoki. Kaikki lähti. No ei oo posti. Sehän nyt yrittää syyvä. Siivoa. Ei! Meillä hajoo kaikki. Tilaa hätäkorjauspalvelu. Miksi meiltä hajoo kaikki? Kiitos luokse, mutta kyllä käy korjaamaan kohta lauantaina 2.30. Mä voisin ohjelmoida. Harjoittele ohjelmoimista. Mikähän ruoka-astia sillä on kädessä? Ihan mahdotonta. Mihin sä oot menossa? Mä en nyt tulla korjaamaan sen mun vessanpöntö, että mä pääsen jassolle. Kaikki hajoo meillä käsi. No niin, hyvä. Koska tää menee seuraavan kerran töihin? Työn alkuun 6 tuntia. No niin. Voisit mennä vähän aikaa torkkumaan sen. Lopetat nyt sen työn alkuun 3 tuntia. Hyvä. Käy kuumassa suihkussa. No. Mitäs se työ? 2 tuntia. Syö aamiaista kaurapuuroa, hyvä. Kerkiääkö se? Kerkiää 3 tuntia. 3 tuntia, 2 tuntia. Töitte alku, niin kaipa tuonne kerkiää yhden aamupuuron tosta väsäätä itselle ja syö. Siinä me ohjelmoitetaan, että kehitkö? Joo, sit pitäis ohjelmoida lisää, niin sit voit saada ylennyksen. Tää menee aina. Tää on niinku mä oikeesti. Mä teen oikeesti itse tolla tavalla aina kans. Mä menen telkkarin ääreen syömään. Mä en syö yleensä ikinä ruokapöydässä. Voitko sä lähteä sen töihin? Hyvä. Hyvä, katsotaan mitä sieltä töistä tulee uutisia. Toivon mukaan ainakin positiivisia uutisia. Ton sä voisit... Siiva. Miks mä en voi... Ai niin, kun se ei ottaa. Olo on tukalla. Mennäänkö se taas nukahtaa? Yllätys! 5 minuuttia. Hyvä. Oliko sillä... Ei oo. Siivuatko sä nyt noin? Sit sä voit mennä nukkumaan. Tässä saada sitä ohjelmointitaitoa kehitettyä, niin sit tää vois saada ylennyksen. No nyt sillä on Kato nyt, tää tulee aina! No tulee nyt sitten. Herätys. Vaihda asua. Mä haluan ton. Noniin.
yrittääköhän, onkohan tää, tää on hyvin paljon kiinnostunut tästä jameeksesta. Ah! Yritti lähteä karkuun. Ihme mui. Kenelle se yrittää soittaa? Tota, kun näin mennä sen muijan luoksi. Joo, no, se meni nukkumaan. Sumera tulee aina siihen aikaan, kun tää haluaa nukkua. No, sittenpä se lähtikin. Kohta meillä on nälkä ja me noustaan. Mä saisin tuon energian täysille, josta voisin päivän ohjelmoida ja mä saan sitä ohjelmointitaitoa ylöspäin. Kuten myöskin muita taitoja. Mä vessaan ensin. Sit sä voisit tehdä syömiäistä nakokkelia ja lettuja. Kokkaustaitokin kohta kasvaa. Ei, James! Miksi? Sinne meni meidän raha. Ajaa vakuutusmaksuja, jes, hyvä. Et sinä sinä syö kumminkaan metsän telkkarin ääreen. Noni. Mitä sieltä tulla? Edelleenkään enää yhtään mitään meidän televisiosta. Sä voisit oikeesti ohjelmoida. Koska sit sä voisit saada sen ylennyksen. Sä ohjelmoit tarpeeksi hyvin. Jossain vaiheessa, että jos mä yritän saada sen verran rahaa, että mä saan sen laajennuksen tähän taloon rakennettu. Siihen nyt menee vielä varmaan pari ylennystä tarvitaan, että me saadaan sen laajennus tähän rakennettu. Saadaan ihan varsinainen työhuone ja sitten semmoinen huone, missä olisi niinku treenimahdollisuudet sun muut juoksumattoja ja ton tommosta sinne. Se voisi olla semmoinen seuraava. Puhistetaan vasta suuri, pystytkö sä? Kohta saadaan tuo ohjelmointitaito. Hyvällä mieli. Ja ihan näillä sekunneilla. Noin. Sit sä varmaan voit tota siivoat sen suihkuun. Mitäs muuta? Itse asiassa sä voisit käyttää sitä suihkuun. Siivoo tavarasi, postia meillä ei edelleenkään ole. Kireä, miksi tää on kireä? Okei. Okay. Mitä täällä on? Mene kalastamaan. Noin. Päästiin kalastamaan. Kalastustaito saatu. Uuden kalastustaidon ansiosta sen voisi napata kaloja ja sitten täyttää ne seinälle laittaa varten tai pitää. Okay. Mitä se tekee? Miksi se käyttää puhelinta? Okei. Okay. Varmaan saamme sitten veskiin. Sit sä syöt. Teet itelles ruokaa. Hyvä. Taso on 4 ruoanlaitossa. Mahtavaa. Ja
Kato vaan nyt, kun tää kaveri menee nukkumaan. Se energiataso on loppu, niin joku soittaa, summertaa joku soittaa sille, että saanko mä tulla kylään? Mä haluaisin tulla juoruilleen sun kanssa. Nuku. Mitä mä sanoin? Mitä mä oikeesti sanoin? Peruuta. Ei, mä en halua, että sä tulet nyt, mä haluan nukkua. Nukkua kunnon yöunet, jotta voin aloittaa uuden päivän. Mutta, tehdään tästä vähän lyhyempi jakso. Tehdään näin. Palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se voi olla, että mä ehkä pikkasen aikaa pelaan tätä sillä lailla offina. Yritän kerää tota rahaa muutama päivä eteenpäin. Jotta seuraava jakso koittaa, niin me voitaisiin ruveta rakentamaan sitä laajennusta ja miettimään vähän, että mitä kaikkea me sinne halutaan. Mutta jälleen kerran, painakaa peukkua, tykätkää videosta, tilatkaa kanava, kommentoikaa ihmeessä, mitä te haluaisitte nähdä täältä Sims-sarjalta. Tämä on jälleen kerran uutta juttua mulle, siitä on siis herra ties kuinka kauan, kun mä viimeksi Simsia pelannut, niin mä oon vähän ruosteessa näiden kanssa, niin antakaa vinkkejä, ajatuksia, mitä me voitaisiin tehdä. Me palataan seuraavassa jaksossa asialle. Ja jälleen kerran kiitti seurasta, morjens!